Mihin me ollaan menossa? Dokaamaan. Mä oon vähän miettinyt tätä elämän kulkua, kun jotenkin mä en oikein ymmärrä, että mikä tämän kaiken pointti on, kun kaikki tuntuu niin banaalilta ja jotenkin typerän turhalta, kun aamulla herätään ja sit pestään hampaat ja puetaan jotain päälle ja käydään paskalla ja syödään aamupalaa ja mennään autolla töihin ja kuunnellaan radioa ja sitten tehdään töitä 8 tuntia. Sitten illalla samat jutut, mutta vaan käänteisessä järjestyksessä. Otetaan vaatteet pois ja pestään taas hampaat. Sitten mennään nukkuun ja sitten taas sama rundi seuraavana päivänä. Tätä me jatketaan vaan koko elämämme ajan. Et mihin tää kaikki on niinku menossa? Mä en oikein ymmärrä. Niin, semmoista se meno välillä vähän on. Ehkä meidän elämän pointti on vaan olla jotain yksioikoisia hahmoja jossain vanhan miehen kyynisessä käsikirjoituksessa, joka yrittää todistaa, kuinka turhaa elämä on. Ja se ei vie mihinkään. Se vaan on. Hei, mitä paska.